No niin, terve terve. Terve. Kerrotko ensin, että kuka olet ja mitä Ilves on? Olen Risto Jalo ja toimin Ilves Hockey Oyn toimitusjohtajana tällä hetkellä. Ja että mitä Ilves on? Ilveshän on vaikka mitä. Ensimmäisenä tulee mieleen tietysti, että Ilves-brändi, koko iso Ilves-yhteisö, sehän on paljon eri lajeja ja sitten tietysti itse edustan tällä hetkellä toimitusjohtajana tätä Ilves Hockey-puolta ja se on tietysti perinteikkäin tässä Ilves-perheessä, että ollaan sieltä 31 vuodesta asti oltu jo liikkeellä ja se on tietysti iso asia monelle ilvesläiselle, tamperelaiselle, mutta myöskin pitkin Suomea on paljon Ilves-faneja ja Ilveksen ystäviä. Kyllä se merkitsee tosi paljon monelle. No, mitä Ilvekselle tänään kuuluu? No, Ilvekselle kuuluu hyvää. Ilveksen jäsenmäärähän on yli 5000 tällä hetkellä, pitkälti 5400-5500 ja täällä meidän kiekkopuolella tietysti tällä hetkellä on meidän kevätkiireet menossa, eli valmistellaan pitkälti tulevaa kautta. Toimistolla tehdään paljon yritysvierailuita ja haetaan yhteistyökumppaneita ja löydään kausikortteja ja niin poispäin. Ja joukkue harjoittelee tällä hetkellä yhdessä. Eli heillä oli kauden jälkeen yli 4 viikon paussi ja sitten kokoontui vapun jälkeen harjoittelee. Ja nyt sitten juhannukseen saakka taas joukkue harjoittelee yhdessä ja sitten pidetään kesälomaa oikeastaan heinäkuun niin toimistolla kuin sitten joukkueetkin. No sitten kun ajatellaan tästä nyt kulunutta vuotta taaksepäin tästä hetkestä, niin mikä on ollut positiivisinta vuodessa tai sen koko kohta? No kyllä meillä tietysti oli toi runkosarjan loppu, että siinä joukkueella rupesi peli kulkee hyvin ja yleisö löysi katsomoon, fanit niin sai joukkonsa kasaan ja koko aika kannustus parani Hakametsässä ja sitten päästiin playoffeihin, niin tämä S-sarja, niin siellä sitten oli tiukkoja matseja ja jatkoajalla voitettiin ja sitä kautta fiilis nousi katsomossa kuin kentälläkin ja kyllä sitten tietysti kaiken kruunas tämä Tappara-sarja ja siinä sitten oli tupa täynnä joka pelissä ja kaiken kaikkiaan niin oli hieno huomata, että kuinka Ilves fanit kannattajat niin tuli sankoin joukkojen halliin ja kaivoi sitten esiin vanhaa rekvisiittaa, eli vanhaa kaulaliinoja ja takkeja ja pipoja ja muita fanituotteita oli tuolta monen vuosikymmenen takaa ihmisillä päällä, että se oli makeata nähdä kyllä. No, miksi Ilves Hockey olisi oiva valinta nyt vuoden positiivisemmaksi ilmiöksi? No mun mielestä on niin toi kevään menestyminen, niin kun tuolta vähän tultiin niin kun takaoven kautta siinä loppuvaiheessa, niin tähän mukaan oikein kunnolla haastaan Tapparaa, niin uskon, että me oltiin varmasti se isoin tekijä tuossa keväällä, että saatiin kunnon huuma tähän kaupunkiin. Tapparahan on pelannut monta vuotta hyvällä tasolla ja nyt sitten Ilveskin pääsi siihen vähän rinnalle jo melkein, mutta niin sitten jää vielä pienestä kiinni, että olisi pärjätty pidemmällekin. Niin mun mielestä tuli sellaista hyvää vanhan ajan fiilistä nyt taas tuohon kiekkohegemoniaan täällä Tampereella. Ja uskon ja toivon, että Ilves on samalla tiellä myös ensi vuonna. Selvä. Kiitoksia ja onnea kisaan. Kiitos.